Päivä. Tällainen tuli postista. Ja minä läksin ihan tallettaja-asiakkaan ominaisuudessa kysymään herra pankinjohtajalta, että kuinka tämä suu nyt laitetaan, kun se veronhuojennuslaki päättyy, ja mihin minun kannattaa nyt rahani sijoittaa. No, jos ylimääräistä rahaa on teille kertynyt vähintään 10 000 markkaa tai enemmän, niin silloin aivan erinomainen ratkaisu on tämä uusi kansallistili. Se antaa teille kiinteän 10% koron koko talletusajan. Toisin sanoen, jos te haluatte tallettaa meille vaikkapa 20 000 markkaa, niin te saatte siitä korkotuloja 3 kertaa 2 000 markkaa. Sehän tekee yhteensä 6 000. Niin tekee. Ja jos muita pääomatuloja ei ole, te saatte sen kaiken verottomana. No tuohan on huojentava tieto. Niin on, eikö olekin justiin? Tosi on. Uusi kansallistili kääntää suupielet ylöspäin. Asiakkaaltakin.